päivää. Aina silloin tällöin kysytään näistä mun varusteista, millä mä kävelen nuoralla ja kaikkea muuta temppuilua. Niin joku kysyy, että minkälainen tämmönen viuhka pitäisi olla, kun tämän viuhkan kanssahan tulee käveltyä kans aika paljon nuoralla. Niin yksi sirkusammattilainen aikoinaan, joka oli Lahdessa opiskelemassa, niin kertoi mulle millainen se pitäisi olla, niin hommasin 2 metriä alumiiniputkea, taivutin sen tällaiseen muotoon. Voisi olla vähän leveämpikin kuin tää. Ja sitten muovikelmu tähän päälle ja jesarilla kiinni, niin yksinkertainen sydämi. Ja sitten niin toinen sirkusammattilainen neuvo, kun näki, kun mä kävelin tällä, että mulla oli vähän tälleen se näin, niin se sanoi, että mahdollisimman paljon täällä pään päällä ylhäällä pitää tätä välinettä, niin se toimii paremmin. Ja tällaisia pikku nyansseja kaikkia, mutta tosi mukava, kun on ammattilaiset ottaa yhteyttä ja neuvoo mua. Moikka!